käytetään hankkeen hyväksi myöskin. Jätetään rakennuslupa sisään, asetetaan tavoitekustannus tälle hankkeelle ja arvoa rahalle raportointi. Sitten kehitysvaiheen lopussa, kun alkaa tavoitehinta ja kaikki suunnitelmat ollen paketissa, lähdetään laatimaan TAS-vaiheen sopimusta, eli toteutusvaiheen sopimusta. Ja edelleen konsortio työskentelee tässä rakentamisen tiimissä mukana matkassa yhdessä ja toteuttavat monitoimitaloa integroidulla tiimillä. Ja toteutusvaihe kestää noin 17 kuukautta. Tällä hetkellä on tuo kesäkuun 2007 valmistumispäivämäärä. Takuaika on tänne monitoimitalolle 60 kuukautta, 5 vuotta. Ja tilaaja ja toimijat ovat yhteisvastuussa korjauksessa. Tässä hiukan avattuna tätä meidän arviointimenettelyä. Sehän on 50-50, eli ratkaisuehdotukselle saatiin 50% painopiste ja kyvykkyys, projektisuunnitelma ja palkkio yhteensä 50. Mutta toki painoarvo asettuu aika herkästi tuolle ratkaisuehdotuksen arviointiin, mikäli siellä ei kovin tiukkaa kilpailua. Ja tämähän kyvykkyysryhmän arviointi tässä toimenpiteessä herätti hiukan hämmästystä, mutta päällisin puolin se oli ihan hyvä ja erilainen, mitä aikaisemmin ollaan järjestetty. Ja mitä ryhmittymä tarkennettiin ja tarkkailtiin ja pisteytettiin. Ja nämä ratkaisuehdotuksen arviointilautakunta ja kyvykkyyden arviointilautakunta, nehän toimii aivan erillisinä tiiminä, eivätkä olleet yhteyksissä mitenkään toisiinsa. Ja hintakuoret avattiin vasta, kun oltiin ratkaisuehdotusovalla. Ja kokoisin tähän muutamia, varmaan tärkeimpiä, mikä askarruttaa mieltä. Ja tässähän tämä käy oikeastaan tämä koko hedelmällisyys läpi ja kiinnostavuus tähän hankkeeseen. Eli meillä asetettiin kattohinta 20 500 000. Vähän samanlainen periaate kuin ranskalainen urakka. Ja tavoitteenahan tässä on saada tavoitehinta alittumaan, josta pystytään sitten muodostamaan palkkio, miten sovitaankaan. Onko ne 50-50 tai mitenkä ylitykset ja alitukset sovitaan. Mutta ne sovitaan keskenään. Ja keinoja meillä on riskit, avataan innovaatiot, kukaan tunnistaminen, eliminointi, yhdessä tekeminen, luottamus. Kehitysvaiheessa hyvinkin tärkeässä asemassa. Ja avaintulosalueesta saadaan myöskin bonukset, mitkä määritellään yhteisesti keskenään. Ja kyllähän tuo hedelmällisyys on tuossa tavoitehinnan alituksessa. Tässä on yhteinen organisaatio kokonaisuutena, mitä siihen kuuluu. Ja tämähän sidosryhminen on se kaikista paras siihen Big Room-työskentelyyn kaikkinensa, yhdessä tekemiseen, luottamus, sitoumus, sitouttavuus ja kaikki muu tämmöinen hankkeen parhaaksi menettely ja yksimielinen hyväksyntäperiaate. Ja tämä oli meillä yhtenä, mikä meillä on muissakin hankkeissa, tervetalokriteeri. Me määritellään tämä sisäilmastoluokitus 2008 mukaan. Sisäilmaston laatuluokat, lämpötilan tavoitearvot, ilmanlaadun tavoitearvot, ääniolosuhteiden tavoitearvot, valaistuksen tavoitearvot, ilman liikennopeuden tavoitearvot, rakennusmateriaalin päästöluokat, puhtausluokat, IV-töiden puhtausluokat, IV-laitteiden puhtausluokat, kalusteiden ja sisustuksen päästöluokat. Ja nämä viedään mukana hankeselvityksen, kehitysvaiheen, toteutusvaiheen, viritys, vastaanottovaihe ja takuaikaa. Ja käydään läpi tämän Big Room-työskentelyn mukaan. Näin meillä on suunniteltu mökki näillä tavoitearvoilla ja saadaan myös valmistumaan niillä tavoitearvoilla ja toimimaan. Tässä muutamia otsikoita, mitä lehdissä on kirjoitettu allianssihankkeesta. Ja onhan vanha YSE hiukan riitainen paperi sekä tilaajan että urakoitsijoiden puolelta.
ja uusia toimintatapojahan tarvitaan. Ja kyllähän tässä ihan erilainen tekemisen meininki on. Ja sitoohan tämä toki resursseja, mutta saadaan aikaan tuloksia. Perinteisellä menetelmällä ei missään nimessä oltaisiin päästy tässä ajassa tähän pisteeseen, mitä ollaan jo nyt. Ja muutama asia. Ja tämä on varmaan tärkeintä asia, kun lähdetään suunnitelmia tekemään, niin miten ne jalkautetaan, että niitä voi kaikki ymmärtää ja käsittää. Kiitos. Kiitoksia Markukselle ja Veijolle. Halutaanko tässä vaiheessa nopeita kysymyksiä? He varmaan vastaavat vielä seuraavankin esityksen jälkeen, jos nousee jotakin kysyttävää. Mutta nyt on vuorossa Marko Palonen. Hän kertoo elinkaari- ja allianssimallista urakoitsijan näkökulmasta. Ja hän edustaa Lemminkäinen Oulua. Joo, hyvää päivää. Marko Palonen, Lemminkäinen Talo Oy, ja kokemus rakennusalalta on kansainvälisissä tehtävissä pääkaupunkiseudulla noin 8 vuotta, sen jälkeen Ouluun 2002. Täällä laajemmat hankkeet, koulut, monitoimitalot, sairaalat, kauppakeskukset, isompana niistä Rajalla-hanke. No niin, siinäpä niitä. Asuntoja en ole laskenut, jotakuitenkin. Aika paljon. Mutta joka tapauksessa se, että miksi, tai hyvä alustus pojilla, tästä on hyvä jatkaa, ja se, että millä mandaatilla täällä nyt näitä elinkaaria allianssihankkeesta niin kuin keskustelen ja tuun tänne puhumaan, niin tässä on valmiita kohteita. Oulun Kasteli tuli tuossa rakenteella, Pudasjärven koulukampus, josta tulee seuraava esittelijä vähän tarkemmin kertomaan. Hirsirakenteisena Kempeleen terveyskeskus, allianssi, Hiukkavaara monitoimitalo, allianssi ja Pudasjärven palvelukoti. Viime perjantaina allekirjoitettiin tästä PPP-hankkeena, elinkaarihankkeena sopimukset, ja nyt se siirtyy tuonne rakenteella oleviin kohteisiin. Eli voi sanoa, että Kuopion koulut, tietysti vähän Oulusta etäällä, mutta kuitenkin näissä hankkeissa Lemminkäinen on mukana. Se, että on puhuttu koko ajan just tästä sisäilmastosta, niin kyllä tämä rakentamisen, eli tämä on tilaaja, rakennuttaja, suunnittelija, rakentaja, käyttäjäketju. Ei mikään niistä erikseen, vaan se on nimenomaan näin. Ja meillä kyllä on asiakastoiminnan päällä tavoitteena, että sitten kun on se luovutus, vastaanottotilaisuus, niin se rakennus on valmis. Ja se sisältää takuun. Ja omassa liiketoiminnassa niin ei mikään takuukustannus, ei se ole mikään business meille. Se on haitta, kuluerä, ja tätä inhotaan. Ja jos ajatellaan vanhaa maailmaa, en kerro näistä allianssia tai sitä edeltävää aikaa, kun on ollut allianssia ja elinkaarihankkeet, niin kyllä silloin tarve muutokselle. Ja tämä on hyvä suuntaus, missä ollaan nyt menossa. Tässä jo äskettäin kuultiin hyvin tarkentavasti, miten ne prosessit käydään läpi. Ainakin meistä toimijoista, päätoteuttajista otettiin kyllä kaikki irti. Tämä on ihmisten aikaansaamaa toimintaa. Siellä on yritykset taustalla, mutta siitä huolimatta, miten sä orientoidut, miten sä otat sen hallintaan ja mikä tahto sulla on. Ja nimenomaan siellä ei ole kenenkään intressi oma menestyminen, vaan se on sen hankkeen menestyminen. Se on ajatuksen vaihtoa, mutta se on hyvä sille kokonaisuudelle. Se, että me jo toiminnassamme otetaan huomioon näitä toimintajärjestelmän mukaisia suunnitelmia, niin niitä on nimenomaan nämä hankesuunnitelmat. Ja nimenomaan se tuotanto on. Me käydään joka hankkeessa niin todella tarkasti kaikki nämä riskien hallinta, missä on nämä erikoisvaluttavat työt, missä on ne kosteusrasitukset. On hyvä katsoa, meillä on 10 vuotta, tai takuutarkastuksessa on nimenomaan on listat 10 tärkeintä pääkohtaa, niin nyt 3 vuoden aikana maalikorjaukset on jäänyt sinne, että
nimenomaan niistä pahimmista ollaan päästy eroon. Kosteudenhallinta, pölynhallintasuunnitelmat. Ja näissä näkynnyssuoritukset, että niistä ne pitää ylittää ja sitten dokumentointi. Nykyään konsultit ovat niin innokkaita, en tiedä miksi, mutta 10-vuotistakuutarkastuksessa sille tulee lakimies meille ja sanoo, että teillä on tollaiset listat, tai ovat keränneet listat ja sanovat, että ok, että teillä on näin ja näin tekemättä ja mehän käydään niitä läpi. Meillä on dokumentit, aineistot ja muut ja onko se ylläpitoasia vai mihin se liikkuu, mutta me otamme hyvin tarkasti ne rasitteet, mitkä meille tulee. Mikä näissä elinkaari- ja allianssihankkeissa on, niin on tullut tämä mallintaminen. Me ollaan edelläkävijöitä näissä. Me tuodaan todella paljon tätä mallintamista esille. Me hyödytään sitä todella kovasti. Me pystytään niin kuin tarkempaan tuotantosuunnitteluun. Sitten tietysti nämä tietyt kuivumisajat eri rakenteilla pystytään hyvin ottaa huomioon. Tahdistus, vaiheistus. On todella hieno nähdä niin kuin mallista jo suoraan, hyvin monimutkainen iso rakennus, suoraan jo ottaa tietyt osiot sieltä käsiteltäväksi. Ja miten on väliaikainen vedenpoisto? Tämän hetken